Se vittu toimi! Yes! Ai joi! Viimein olemme vapaita! Minun pitää päästä kotiin! Ette vitussa mee! Te ootte nyt munoria ainakin jonkun aikaa, se oli jo diili vai mitä, hä? Joo, no olkoon menneeksi. Mitä me nyt tehdään? Seuratkaa, meillä on vähän hommi. Olisiko ehkä tähän, vai olisiko ehkä... mä en ihan tiedä. No se voi sopia tossa. Voiko auttaa, herra iso perse? Turpa kiinni, Nessar. Ihan oikeesti, me tekee jotain muuta. Huomenta, Kimmo! Mitä sinä oikein teet? Aa, paskaa ja huomenta! Katoha, mitä mä oon tässä rakennellut Villelle! Wow! Ihan oma Z-Mek! Kyllä, nyt se pääsee paikasta paikkaan vähän helpommin. No sepä kiva, Kimmo! Mutta minun pitää näyttää sinulle jotain! Katsohan! Joku laittoi minulle viestiä tänään tuntemasta numerosta! Häh? Mä tiedän, mitä tapahtuu. Mä jatkan, mitä se aloitti, mutta mä oon tyyliin. Nähdään pian paskuvisolle. Mitä helvettiä? No kuka välittää? Varmaan joku sinisukkainen naaseksuaali, joka suuttuu meidän mainoksista. Joo, ihan hyvä pointti. No, mitä me tehdään tänään? Tiedätkö, mitä jos olisi tänään vaan äijä plus äijä toimintaa? Pitää vähän aikaa äijä kesken. No totta helvetissä, Kimmo! Lähdetään heti! Voiko minä tuo mukaan? Et sun pitää mennä valmistelemaan siimekki. En saa ikinä tehdä yhtään mitään. Tämä on niin epäreilua. Joo, ihan samaa mieltä. Ne, joilla on isompi perse, on vaan parempia. Niinpä. Ja me olemme onnekkaita, että meillä on oikein iso perse sukunimenä. Ai, kiitos kun olette auttaneet Villen kanssa. Sitä on joskus niin vaikea vahtia. No mitäpä tuosta. Poika kasvaa nopeasti ja se purkaa sitä energiaansa, mutta sitä on ihana vahtia. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? No puhumme tässä vähän tyttöasioita. Ai niin, voisitko mennä vaihtamaan Villen vaipat? Mä oon iso perse eikä mikään paskakäsi. En mä tollaista osaa, me ite nainen. No olkoon, herra paskakäsi. Moi, iskä! Huomenta, poika! Onks aamupalaa? Mitä sä haluat? Olisiko paistettu hummeri, kananpaskaa ja sipukoita? Mitäs olis polttunutta leipää ja vähän järkeä sun päähän? No sekin ihan ok. Morjesta kaikki! Hyvää päivää! Ai tervehdys pojat! Oi! Missä te ootte ollu? Onko mikki edistynyt? Joo, se on tulossa, ei mitään, kyllä se pian valmis on. Oi, Villellä tulee olemaan niin hauskaa sen kanssa. Voi, tuonta pitää paskapirset. Niin, joo, sillä niinku kaikki sit helpompaa, kun se saa se oman mekin. Hyvää iltapäivää, naiset ja herrat miehet! Keskeytämme ohjelman hätäkuulutuksen takia. Kiivokunnassa on ihmeellisiä robottilintuja, jotka ovat paraikaa terrorisoimassa maatamme. Lintuja! Mikäs tämä? Se on joku kirje. Siinä lukee, mitä ne olet tehtävissä, isoperäiset ihmiset ja ne, jotka asuvat paskaisissa oissa. Se puhuu meistä!
Meillä on jo kimmokunta hallinnassa, joten nauttikaa. Ja ai niin, lähestymme kotianne, joten tulkahan ulos. No en minä tiedä tuossa, mutta joo. Pysykää sisällä, me päivitämme teitä tilanteesta. Kiitos. Mitä? Meidät halutaan ulos! Mitäköhän tämä henkilö meistä haluaa? Ah, me saadaan varmaan joku lahja! Turpa kiinni, kommivitun damas! Tämä on vakava tilanne, joten meidän pitäisi varmaan mennä edes katsomaan tilannetta. Mut se on lintuja! No mitä niistä? Olet varmasti nähnyt pahempaa! Tuo! No, ok. Mut jos mä kuolen, se on sun syytä! Hetkinen, keitä nuo on? Ai, ketäs ne täällä? Itse herra isoperä, sehän ne ihana perheessä. Se kunnekas paskaa ja mitäs pikkuveljes on? Mjörgs! Tommi! Ja Otso! Tervehdys, toverit! Marjatta, keitä helvettiä nää on? En mä tiedä. Mä näin tuon kiaratukkasen siellä sen piikillä kuukausia sitten. Mutta sähän oot kuollut! Ote kaikki kuoleita! Niin, miten? Me nähtiin tää kaikkien kuoleva. Mitä helvettiä? No joo, näin se on, mutta asiat ei aina mene niinku odottaa. Mä aloin jumissa siellä luolas vittu kuukausia, ootele pakokeino. Mutta mitenkä Sotsu ja Tommi? Ja miten sä muka pakenit? Ai niin, nää kaksi! Ne on ollut erittäin avuliaita ja syy tämän päivän hyökkäykseen. Tom, mitä vittu Topot, onks sä järjissäs? Kyllä olen, Kimmo. Juolimus retarvis ei ole enää minussa. Olen taas normaali. Ja Otso, sä olet mun hyvä ystävä. Miksi sä yrität tuolta Kimmokunnan? Tää on täydellistä. Mennäs vähän ajassa taaksepäin. Sen jälkeen, mitä siellä Zenpeakilla tapahtui. Mä asuin luolaan, jonne mä vahingoittuneena menin. Ja siellä mä asuin, pakotteita miettien ja ehkä sekaantunut hieman. Viikko tolkulla justi kaikkea. Kiipemistä pois, apumerkkien rakentamista, itsemurhaa. No, nuokka mä olisin voinut vaan hypätä pois. Mutta kuitenkin. Yksi päivä mä kuulin ampumisen ääniä ja kaksi tuttua ääntä. Te kaks! Sitten yhtäkkiä Tommi tippui samaan kohtaan. Se tuli mun luokse, me alettiin vaihtaa kokemuksia. Ja siis oikeesti, Tommi on erittäin fiksu. Se antoi mulle lisää pakokeinoja, mutta ne ei ikinä toiminut. Sitten kuukausi myöhemmin me kuultiin ääniä. Sitten me nähtiin, miten Otso kiipesi kalliolle. Me tehtiin samat kokemukset, hommat, jäne. Mut sitten me kolme saatiin idea. Ennen kuin mä tipuin sinne kalliolle, niin mulla oli valmistuksessa nämä linnut videoa varten. No, me etittiin sieltä vähän paloja, jollain helvetin tavalla me muodostettiin yhteys tähän lintuun. Sieltä sitten lähti mun isä pajasta ja lähti tulemaan meitä kohti. Mitä sinä, Mjörgs, oikein haluat? No, kyllähän sitä voisi kertoa. No, lyhykäisyydestä se, mihin mun isä ei pystynyt. Mähän oon. Mjörgs, Mällimuta. Mitä?! Siis sä oot Mällimudan poika! Joo, ja mä tiedän mitä tapahtui. Eihän me oltu kovin kaukana, kun se tapahtui. No, kuitenkin mun on aika aloittaa työt vähän omalla tyylillä. Ja myös nyt teidän on aika painaa vittu mun tietä. Marjatta! Onko sä ok? Joo, kyllä on. Mäkin oon! Joo, kommi. Missä me oikein ollaan? No, ei ainakaan meidän kotona.
Onko tämä joku vankila tai jotain? Mikä päivä edes tänään on? En minä tiedä tästä yhtään mitään. Hetkinen, tässä on TV! Olisiko se päällä? Ja nyt, 5 uutiset! Morjesta vaan kaikille, se olisi Mjorks, teidän nykyinen presidentti! Tänään täällä Kimbo-kunnassa alkaa mun muutokset olemaan valmiina, joten kaikki voi odottaa pääsevänsä ulos heidän nykyisistä kodeista ulos, jonka jälkeen saa ulkona kävellä normaalisti. Mä otan heti keräämään vähän kohteita mun tuleville videoille, joten olkaa valmiina siihen. Nyt takas mun videoitten pariin. Ovet aukeaa 5, 4, 3, 2, 1. Mitä helvettiä täällä on tapahtunut? Mitä helvettiä täällä on käynyt? Se on aivan sekaisin. Like father, like son. Tykkäättekö te? Tää oli Tommin käsiala. On ihmeellistä, mihin Kimbo pystyy kautin ohimolla. Miksi toi kuulostaa niin tuntuu? Mä oon ylpeä, mihin meidän trio pystyy, mutta tää on vasta alku. Huomenna aletaan video hommi, vai mitä pojat? Joo. No, nukkukaa te visioittomat paskeet sit hyvin. Ette tiedä, milloin yks teistä lähtee mun mukaan. No, pitäisikö meidän lähteä tutustua meidän uuteen Kimbo-kuntaan? Se olisi varmaan hyvä. Tulehan, Kommi. Mitenkäs te loput? Tuletteko? No, jos Jenni lähtee, niin minä paskoja voidaan jäädä vaativille tai jotain. Joo, kyllä mä voisin mennä. Kimmo, pysy elossa. Oot rakas. Miten meidän on oikeesti tarkoitus selviä tästä? Olemme kyllä syvässä paskassa. Mjorksin on ollut pakko suunnata tätä jo kauan ennen kuin hän joutui sinne luolaan. Mä kyllä säälin otsoja, Tommi. Meidän pitää tapaa polttaa ne. Todellakin. Me pakotetaan tällaisiin hirveyksiin. Iltaa. Kuka on vittu se? Iltaa? Kuka se? Sinä! Kyllä, se olen minä. Ja ei tarvitse esittäytyä. Mä tiedän teistä jo kaiken. Tunnetteks te? Kimmo! Hän on yksi Mjorksin uhreista! Häh? Kyllä. Jonkun aikaa sitten Mjorks pommitti mun koko perheen. Oli ainoa, joka selvisi. Mä oikeastaan sain Mjorksin alun perin sinne luolla. Nykyään mä oon agentti, jos on murhaaja. Oi mahtavaa! Onko sillä suunnitelma, miten pysäytämme Mjorksin? Ei todellakaan. Mutta sen takia mä oon täällä. Te ootte voimakas duokimmat. Ja ajan kanssa kyllä me jotain keksitään, joten olisiko team up? Tää on meidän paras mahdollisuus. Joo. Mä oon ammattilainen. Ok, no tervetuloa. Mikä sun nimi on? Nikke. Eli tervetuloa, Nikke. Kiitos. Tiedättekö, mulla saattaa olla vähän ideoita, mutta ne on vasta konsepti sitten. No, anna tulla. Niin, kerro jo, minun perseeni alkaa jo hiota. Okei. Ei, no niin, eli siis ekaksi. Me tarvitaan enemmän porukkaa. Kuinka monta täällä oikein asuu? No 7. Minun pitäisi hakea pikkuvelleni, joten sitten se olisi 8. Onko heistä teille mitään hyötyä? No en mä ihan tiiä, vanhuksia ja lapsia suurin osa. Vittu, no okei, kuitenkin. Me tarvitaan ihmisiä. Melkein ketään tahansa, jotka voi olla vähän hyödyllisiä. Reilua, mulla on koko business imperiumi, kyllä me siitä jonkinlainen armeija saadaan. Te ootte ollut viikon unilla, joten kattokaas tätä. HÄÄ? Mun C-Tank Factory, mun strippiklubi! Mulla on viety kaikki!
Joo, kaikki on New Yorkin vaan laalla, joten sun työntekijöistä ei ole varmaan mitään hyötyä. Mutta kuitenkin, me pitää vaan löytää ketä tahansa, jotka voi olla hyödyllisiä. Te pitää tutkia kaikki mahdolliset paikat ja mahdollisuudet. Onko selvä? Kyllä on selvä! Hyvä. Pidetään nyt hetki kaikki matala profiilia, jotta pysytään turvassa. Mutta hetkinen, kimmokuntaan terrorisoidaan ja viattomia kimmoja tapetaan. Ei me voida odottaa! Me on pakko! Muuten me ollaan seuraavat uhrit! Moi pojat. Siellä on ihan hirveetä. Kuka helvetti toi ja kuka helvetti sinä olet? Rauhoittukaa! Eihän tää jättää reijättää. Hän on Nikke. Hän on meidän puolella. Hän on yksi Mjorksin aiemmista uureista. Hän haluaa auttaa kimmakuntaa ja pysäyttää tätä vitun Mjorksin. Ai oikeesti? No kiitos, sua ku kotonas. Wow! Sulla on hienot vaatteet! Onks se bussikuski? En. Dumbass. Ok kaikki, kuunnakaa! Mä oon auttamassa teitä ja nyt me aletaan pläänä. Mjorks, kuinka kauan minä ja Otso olemme veloissa? No katellaan nyt, en mä kuitenkaan teitä hirveen kovaa pidättele. Niin se on reilu. Kyllä te ootte ollu ja tuutte olemaan hyvin apuna. Tehän näin. Olkaa tää viikko vielä mulla töissä ja sitten se olisi siinä. Onko deal? Aika hyvä deal. Noniin, mä annan teille vielä recapin. Nyt seuraavan viikon aikana meidän pitää massa tuottaa videoita ja ehkä mennä myös toiselle puolelle kimmokuntaa. Täh? Ei kukaan käy siellä. Ei se nyt niin paha voi olla. Me valloitetaan se yhtä hyvin kuin kimmakunta. Anyway, meidän pitää myös kääntää kaikki mahdolliset yritykset mun tyyliin. Ajattelee, että suuri osa iso perheen omistamana, niin meillä on paljon töitä tehtävänä. Myös Akselin Spaceport. Ja joo, siinä se onkin. Menkähän nukkuu, teillä on vitusti töitä edessä. Voisin lähteä pienelle kävelylle. Ei morjesta, uusi presidentti vaan! Oi vittu mikä perse, soita joku kertaa. Kato miten ruma lapsi, no ei hätää, mun valla alla kyllä kaikki korjaantuu. Tää menee just miten mä halusin. Mä en kyllä ymmärrä miten sä isä et pystynyt tähän. Tää oli aivan liian helppoa. No, kuitenkin. Mä teen sen, mitä sä halusit. Mut vaan vähän omalla tyylillä. Nyt sä voit kävellä. Ei vittu. Ei, älä tee sitä. Se ei oo vörtti. Aatteeko tais niinku Fortnite? Jos yhtään sitä nerfataan, niin et sä lopeta kaikkien käyttämistä. Sun kanteis kasvaa, mut kiitos. Lapsi, raketti, mulle ja äkkiä. Mun pitää mennä kotiin. Nyt kun Tommi on Mjorksin käsissä, niin saa vaan oikeesti toivoa, että se rituaalisempiikin toimis. Olis meille aivan liian paha, jos Mjorks sais tietää juunisäristorjuksesta. Kyllä! Tommi kyllä kuulosti erilaiset, joten ehkä se toimii! Toivotaan, mutta koetetaanko me saada vähän uutta? Joo, se on kyllä hyvä idea! Öitä kuomaseni! Öitä paskoja. Nonnii, läipäs vittuun täältä, me omistetaan noin kuin boss nytte! Ei, älkää! Tää on kaikki mitä mulla on! Otso! Okei! Tässä on avaimet! Ja kaikki muu, älkää tappako! Hyvä päätös! Nyt vittuu siitä! Oi! Herra Mjorks!
Herra presidentti, mitä sinä täällä? Tää paikka on nyt mun, joten otapas veneessä, mene tekee töitä vaikka jonnekin muualle. Kyllä, herra presidentti. Laita kolos, se on myynnissä. No vittu, miksei? Ai, Kimmon talvikaupat, nyt mun! Jää käte vaan vaikka tänne. Te ootte nyt mulla sitten töissä! Ai, mä en oo juonut Enzoni ikuisuuteen ja nyt se on mun! Ai niin, ja täällä ensin näitä lintuja. Ai joo, ja täällä tulla näyttää hyvin mun videoita. Ja tosta vieressä on sit hyvin huori. Ihan hyvin se Kimmo te designas vai mitä otsa? Kimmo herää! Mitä? Jenni, onko kaikki ok? Tu katto, äkki! Se on valannut kaikki sun yritykset, Kimmo. Hää? Mitä helvettiä? Joo, se on täällä oikein spiirannut kaikki mahdolliset yritykset, mitä tulee mieleen. Kaikki on nyt mioriksi, Kimmo. No entä se toinen puoli? Onko siitä vielä vallattu? Ei vielä. En kyllä ihmettele, jos sille kiskempi on. Hei, se on meidän suunnitelma! Me pitää liittoa toisen puolen kaa! Kyllä se voisi toimia ihan hyväkin. Milloin me oikein lähdetään? Ei Marjetta, hei! Sä jäät tänne! Kyllä minä selviän. Haluan taistella Kimmokonan puolesta. No hyvä on sitten. Mun pitää mennä hakemaan Julius. Menkää te koittamaan tuurianne, niin minä koitan omaani. Haluatko jäädä vahtiin Ville ja Kummiin? Joo, kyllä mä voin. Okei, let's mennä. Seis! Keitä vittua te olette? Ja rauhassa, kuka vittu sä oot? Oliko tämä vaan presidentti? Ja te olette olentotaisesti toiselta puolelta? Kyllä, aivan oikein. Voimmeko jutella, herra presidentti? Tämä on hätätilanne meille kaikille. Toimme kiinni vaan, paska! Parakaa vittu minun rajata! Please, koittakaa ymmärtää. Tämä on hätätilanne koko maailmalle. Viattomia kuolee ja aikaa ei ole paljon. Voidaanko edes puhua? Okei! Seuratkaa! Pojat! Jos tää koittaa mitään, niin tappakaa suoraan! Ai! Te ette oo varmaan ollut täällä valolla aikaisemmin! Mulla toimii muutama kauppa täällä, mutta en oo ite ollut. Eikä me kamaratakaan olla oltu. Joo, no ei mikään ihme, en minäkään teillä, mutta päätelen jo teistä, niin ihan hyvä vaan etten oo. Pitää olla nopea! Miltä silmiä kaikkialla! Kunhan vain Julius on ok! Julius, missä sä oot? Kimmo täällä! Oot sä ok? Täällähän sä oot! Oot sä ok? Joo, mä oon ok! Mä oon aivan uomeen kohti koko ajan! Ootko sä ok? Joo, mutta hyvä, että oot kunnossa kuitenkin! Meillä on paljon aikaa! Täällä on muuttunut paljon! Joo, mä tiedän ainakin suurin piirtein! No hyvä! Tule! Mennään näkkiä! Meillä on tuolla niin sanotusti pieni beissi! Paska oja! Mitä? Julius, odota tässä! Nestori! Mitä sinä teet? Kuule! Minulla ei ole turvaa missään! Ota minut mukaasi, kiltti! Sinun pitää auttaa minua. Miurox kontrolloi kaikkea, eikä minua. Eikä halua jäädä tänne. Ota minut mukaasi. En ihan tiedä, Nestori. Ehkä sinun voi parempi jäädä tänne. Okei. Mitenkäs tämä? Se on melkein valmis. Voi tuoda se kanssa, jos otat minut mukaan. No olkoon menneeksi. Tuosta voisi olla hyötyä. Sinusta ei ehkä niin paljon. Kiitos, Kimmo. Ja
Kuka se siellä ulkona oli? Hän on minun pikkuveljeni, Julius. Joo, mutta mennään. Ei kauan, kun se tulee puhdistamaan pirsettäni hammasharjalla taas. No, mikä tämä hätätilanne on, josta puhutte? Okei, no niin. Elikkä siis Kimmokunta on hyökännyt eräs psykopaatti tubettaja, joka on vallannut koko Kimmokunnan ja siirtyy pian eteenpäin ja muihin maailmoihin. Mitä se meitä kiinnostaa? Ja näin oli vertoja meille! Hän on vaarallisempi mitä oletatte. Hän ei ole kukaan tavallinen Kimmo. Ja sellainen arvitoitu tekee meille yhtään mitään! Okei, no mitenkäs tää? Jos sä autat meitä saamaan tää äijä vittuun täältä, vaikka kuolet jotain, me voidaan nostaa sun kannatusta ensi kaudella. Okei, niin! Mä olen sen verran paskasti ja mä tarviin tätä! No, hyvä. Koko ajan joku sun gängis, niin me ollaan yhteydessä tai jotain. Joo! Mä tarvin kannatukseen, mä teen mitään taas sen eteen! No niin, lähtekäs! Mä tarviin koko ajan! Joo, todellakin parempi yhteiskunta, kun niitten presidentti on tolleen säälittävä crackhead. No vitut siitä, ainakin meillä on nyt jonkunlaista apua. Sellaisia ne kaikki ovat, kaikki tuollaisia pikkusia homotyymiä paskasia poliitikkoja. Joo. Haa, paskoja, Julius ja Nestori. Joo, Nestori olisi tällä mukaan. Kyllä, olin suuressa vaarassa ja kiitoksena turvasta toi sinun siimekin mukana. Oh, ei vittu, ihanaa! Voi ihanaa, kiitos Nestori. Katohan Ville, mitä sulla on nyt oma mekki. Wow, onko se mulle iskä? En just sano, että se on Ville vittu juustokorva. Okei, vai taas nyt vähän tapahtumia. Meillä meni ihan hyvin, tavattiin niitä presidenttiä, saatiin niitä apua. Se oli kyllä vitun outo, mutta joo. Meilläkin meni ihan hyvin, vaikka mitään ihmeellistä ei tapahtunut. Kaatutan hieman. Ah, voi! Tässä oli sitä hetkiskohani! Kyllä nyt tulee vielä paljon lisää, mutta tässä oli sitä onks! Hei, olen Lenny Svenfeld. Minä olen Pete Nönnönnö. Minä olen Saana Runkkunaama. Ja minä olen Juhani Metallikyrpä. Palveluksissanne naiset ja herrat. Aika maisia vai mitä? No, saitte nyt esittää tähän live. Tästä lähdetäänkin. Loppu tulee huomenna. Hei! Okei, no kiitos. Tämä on mahtavaa! Nyt meillä on mahdollisuus tappaa Miors, koska yhdessä me olemme pysäyttämättömiä! Mitä vittua, kuka sä oikein oot? Ai en maha mitään, mitä sitä suuta soitella turhaa, et sä muista eilistä? Mutta me olemme paras yhteiskunta ikinä! No varmaa, sen jälkeen kun mä otan valla. Ikinä olisi pitänyt ajatella isoperseiden puhumista. Miten tiedät siitä? Mulla on silmiä kaikkialla. Eliittiskuodin se koko sun armeijas. Vitu kusetusta. Mä hoidin ne kaikki liian helposti. Sä oot hirviö! Ja sä oot arvata, kun paskat ei isoverti tappaa. Häh? Mitä? Nää vitut. No, otsa Tommi. Näytäis kuvaa vähän matskuu. Voidaan kokeilla näitä kasveja eka. Morjesta vaan kaikille, se olisi Miorks täällä meillä uudessa videossa, jossa me tehdään kaikkea hullua. Ekaksi me testataan, kuinka paljon herneen korvat kestää ääntä. Ja tässä meillä on Tommi, joka provaivadaan meille tän äänen. No niin Tommi, anna mennä! No niin, ja sitten me näytetään, miten lapsi räjähtää kaktuksen naameen. Tässä on Otso, joka tekee meille tän stunti, joten Otso, ole hyvä. Ei, älä tee sinä! Tapa se Otso!
Aaaaah! Meidän rakettiläin vapaaehtoisiin, jotka haluu kuolla. No niin, tästä lähtee! No niin! Kuolkaa viattomat! Aaaaah! Näin! Ei, minä pyydän, älkää tehkö tätä! Tee se! Oo siitä! Mä en oo juomassa mitään heti apiin. Kyllä olet juomassa! Kuole, paska! Ai, saatana! Ai! Wow, olipa se eeppistä. No, jo nää huomenna meillä on suuria suunnitelmia. Tykätkää videosta. Kiitos, kun otan tehdä nää huomenna, äijät. Hei hei! Kuka mitään helvettiä? Kuka vittu siellä on vielä? Anteeksi häiriö, herra, mutta nyt on hätätilanne. Koko meidän kaupunki on tuhottu. Elite Squad, armeija ja presidenttimme on poissa pelistä. Mä just pääsin tänne ja se Miorg syökkäs tänään. Ei perkele. Oi, tervehdys Juhani. Mitä oikein kävi? Näytit kauhealta. Mitä? Siis koko alueen? Entä siinä presidentti ja se Elite Squad ja kaikki muut? Mitä niille kävi? Mennyttä. Mä selvisin juuri ja juuri. Katsokaapas! Ville Siimeko on nyt valmis! Hän meni jo sinne, joten ainakin se toimii. Ai, hyvää työtä, Nestor. Ehkä susta onkin johonkin, mut mitäs me nyt tehdään tän Juhanin kanssa? Päätelen siitä, että sä oot eliittiskuodissa, niin sä osaat varmaan tapella. Juu, verrattavasti siihen, mutta on koulutettu. Tervetuloa mukaan. Ne menitkö vei kalaan tai kauppaan tai jotakin? Kuulehan komme, me käydään tossa nyt pienellä keskustelulla. Okei, isä. Mennään vain. Kuule, kommi, sun pitää lopettaa olemasta noin vitun idiootti! Isä! Mikäs täällä videot sujuu? Saatiin täällä Otsukassa kaikki, mitä kuvasimme tänään valmiiksi. Wow, vitun hyvä homma. Tiettäkö jätkä, te teitte tänään niin hyvää työtä, niin miten olisi, jos pääsisitte vähän etuajas pois? Se olisi mukavaa. Kiitos, Miorgs. Kiitos paljon, Miorgs. On ollut kiva tehdä yhteistyötä. No, ei mitään. Hyvin jatkoi teille ja tässä teille avaimet vielä teidän koteihin. Mä valmistelin teille kaikki ja te voitte varmaan yössä asua siellä. Siellä on kaikki teidän kamat valmiina, niin joo. Ai, no kyllähän se kelpaa. Kiitos paljon. Otso, meidän pitää heti lähteä Kimmojen luokse. Asunto 3C, missä vitu? Ei, kun se oli täällä päin. Tommi ja Otso. Emma! Ihana nähdä, huomaseni. Saadaanko tulla sisälle? Meidän pitää päästä ajan tasalle. Ja tänään me päästiin Otson kanssa vapaaksi. Wow, aika kosmista. Olen erittäin pahoillani teidän puolesta. Mutta mitenkäs Tommi ja sen... Sinä Tommi ja Julius Retarius? No, näyttää siltä, että se on poissa. Luulisin... Ainakaan ainoa asia, jota ajattelen, niin ole enää joulu. Ha!
Ai ai, minäkin muistan, kun minun Julius Retardus oli vielä valloillaan. Muistatko, Pekka? Minä puhuin koko ajan Halloweenista. Minä pukeuduin lepakoksi ja leikin ole vampyyri sinun kyrvä. Joo, muistan. Ei tarvi tuoda niitä traumoja. Missä vitussa sinä ja Ville olette oikein ollut? Mä oon opettanut tälle pikkuselle vähän skillei. Aseet on hyvät ja yksinkertaiset ja tosi nopea tuntee koko ajan masina enemmän. Musta tuntuu, että Villestä on pian jo tappamaan. Enpä oikein tiedä, onko se sopivaa tuollaiselle pienelle lapselle. Isänsä poika! Kuitenkin ihanaa nähdä teitä kaikkia, mutta meidän pitää tehdä jotain. Me tarvitaan suunnitelma, että me jotenkin saadaan Miorgs pois vallasta. Onko teillä edes minkälaista suunnitelmaa? No, me koitettiin ja saatiin toinen puoli meidän käyttöön. Mutta Miorgset ei ottaa vallan ja kusi kaiken. Juhani oli ainoa, joka selvisi tänne. Mutta eihän Juhani pelkästään riitä. Me tarvitaan jotain muuta. No, mitä meidän pitäisi tehdä? Juhani, oliko siellä jossain teidän puolella jonkinlaista armeijaveissiä? Jonkinlaista bunkkeria tai jotain, jos olisi jotain hyödyllistä? Joo, en kyllä tiedä, onko Miork sitä löytänyt. Se on hyvässä piilossa. Hyvä. Mulla on suunnitelma. Eli me jakaudutaan tiimeihin. Yksi tiimi lähtee toiselle puolelle sinne armeijaveissiin Juhani kanssa. Onko vapaaehtoisia? Mä meen! Minäkin voin mennä. Onko siinä varmaan tarpeeksi? Sitten, tiimi 2. Te pitää ryöstää joka ikinen mun kauppa. Ottaa kaikki, mikä hyödyttää meitä. Hetkinen, Kimmo! Miorgshan valvoo kaikkia kauppojasi! Kuka meistä ikinä selviäisi siitä? Niin, sen takia tiimi 3, eli Nestori ja Jenni. Te saatte valvoa näiden operaatioita tässä. Mä oon kantanut tällaisen drone ikuisuuden, niin saadaan sille käyttöön. Ok, selvä homma! Kuka sitten on tiimi 2? No, mitenkäs te? No, kyllähän me äitiskaan saadaan muutama kauppa paskaksi, ei hättää! Joo, vallan kuin ninjoi! Ihan pitun oikeesti. Mä tuun mukaan. Tää! Joo, mä haluun tehdä tän. Mä en oo enää heikko juutalainen. Mä haluun näitten mukaan. No olkoon menneksi. Jenni, mitenkä ois? Laitetaanko Ville vähän testiin? Hei herran jumala, eihän me voida meidän pikkusta laittaa tällaiseen mukaan. Tää on ihan mahtava tilaisuus, sillä on helvetisti potentiaali. Sä tuut valvoon sitä koko ajan, ei sille käy mitään. No ok, mutta sun pitää luvata, että Ville tulee ehinnahoin kotiin. Joo, kyllä tulee. No ja sitten sinä ja minä, paskoja. Musta tuntuu, että sä tiedät, minne meidän pitää mennä. Bonerfääri! Kyllä. No, mitäs kaikki sanotte? Onko suunnitelma? Ihan järkevä. Mulle toimii. Tehdään se. Se on sovittu. Huomenna me lähdetään. Onko tämä nyt ihan varmasti oikein vai mitä? Joo, on oikein! Ja onko teillä nyt se teidän osa diilistä valmiina? Juu, on! Täällä on ainakin yksi. En mä osaa laskea enempää. Voi vittu, anna se nyt tänne! Hyvä määrä tältä tulossa, ei hätää! Parempi, en mä tehnyt tätä kaikkea turhaa. Oh jes, jumalauta! Se toimii! Oh herran jumala, tää toimii hyvin, veetit. Ei helvetti! Eli meidän diili on edelleen ok! Joo joo, todellakin! Me lähetetään kohta loput, mutta mukava, että tykkäät niistä!
Kaikkien on kuunneltava seuraava lähetys, muuten tuhotaan. Hyvää päivää, kiemmakunta! Mitä kuuluu? Okei, no niin, suora asia. Saatte huomata, että mun takana saattaa olla vähän uusia asukkaita. No, nää on meidän uusi turvajärjestelmä. Elikkä tästä lähtien kaikkia valvotaan vähän tarkemmin. Nää mukavat äijät vastaa siitä. Ne on teidän parhaita kavereita, eikä ei tarvi pelätä, kun te vaan käyttäydytte, niin kaikki on ok. Nää on kyllä valmiita tappamaan, jos te niskuroitte. Että ei siinä muuta, ihan normaalisti tänään lähtee muutama kimmo taas mun videoihin, joten käyttäytykää ja ihan mukavaa loppupäivää. Nähdään. Et sä oo vittu tosissas. Eli nyt me ollaan todellakin jossain Pohjois-Koreassa, oli aikakin. Mitenkäs meidät suunnitelmat nyt? No, ei se mitään. Kyllä me päästään vielä menemään. Meidän pitää vaan olla ihan vitusti varovaisempi. Ollaanko me kaikki nyt valmiita? Kyllä ollaan. Meidät pitää lähteä heti. Ok. Onnea matkaa kaikille. Toivottavasti tulette turvassa kotiin. Meillä ei tuu kestään kauan, jos me pidetään liikettä. Se base on semmin lähellä. Tää on hyvä kuulla. Siellä on pakko olla jotain hyödyllistä. Tulkaa nyt vittu pätykset. Millaista oli olla Miurksin uhri? Siinä päivänä mulla meni kaikki. Mutta mä teen nyt mitä vaan, että se neekeri kasvatti kuolee. Ymmärrän. Hän on vähän ding-dong. Mitä te oikein teitte sille? Meidän piti tappaa viattomia. Mutta hän maksaa nyt ihan varmasti. Mä varmaan otan tollasen Kimmodison aterian. Se majoneesi on oikeesti aivan vitu hyvä. Ja mitä menee klassikolla? Minä otan Big Kimmo aterian. Minnekäs sun herroilla matka? No vähän niinku pelastaa kimmakuntaa niinku taas. Laskekaa mut mukaan. Ovi auki, saatana! Nyt kaikki ulos, tämä on rösty! Meillä on aseet! Nyt tulos kaikki! Tulkaa ulos tai heitämme teitä kokkaruukuilla! No sehän ei ollu hevon vittuakaan! Morjotta, Pekka! Miuruksin vartioita on tulossa! Meidän suosittelen vallan käyttöä! Kiitos, Jenni ja Nestori! Tää toimii vitusti paremmin, mitä mä odotin! Näinpä! Kunhan vain meitä ei saada kiinni tästä! Varmaan se Miuruks tekemässä vähän uutta sisältöä, kun ei oo huomannut mitään! Hetkinen! Onks toi Akseli? Ai katohan, Jenni ja Nestori! Akseli, mistä sä ilmestyit? Mä näin, mitä täällä tapahtuu ja lähdin tulemaan auttamaan. Mitäs te teette? Meillä on nyt operaatio. Meidän pitää auttaa meidän ryöstötiimiä. Muut ovat toisen puolen armeijabiisillä ja kimmot ovat Bonersaarella. Halusitko sä hoitaa tätä? Sä varmaan osaat vähän paremmin kuin minä. Sitä varten mä nyt oon täällä. Me emme vaikka hoitaa lastas. Okei. Nestori, hoidetaas homma kotiin. Tässä on meidän bunkkeri. Sieltä pitäisi olla kaikki, mitä meillä on. Mutta mitä jos Miurks on vienyt kaiken jo? Ei. Tässä on sormenjälkitunnistin. Herra presidentti, onko... Mitä te täällä teette? Näyttäis siltä, että itkis maassa ja koittais syödä tota liituu. Musta ei oo mihinkään! Missä vitossa sitä kokaiinia on? Näyttää siltä, että olet nähnyt parempia päiviä. Ja missä vitossa nää kaikki kamat on? Mä heitin ne mereen! En mä ansaitsi olla paradikkovoikaa täällä! Mitä? Voi vitun idiootti, oltais voitu käyttää niitä itsekin, helvetin tunari! Rauhoituhan nyt, herra presidentti. Sinut pitää saada turvaan. Jättäkää mut tänne! Mulla ei oo täällä enää sijaa!
Ei helvetti. Tää on modibenchi. Tää on ainoa asia, mitä tää impesille ei oo heittänyt pois. Joo, mä oon nukkunut siinä. Toimiiko se enää? Näyttäis olevan ihan hyvässä kunnossa. Meidän pitää käyttää sitä. Kai te nyt varmasti selviätte, herra presidentti. Täällä on ruokaa ja vettä. Kyllä mä selviin. No, jos näin sanotte, aletaan töihin. Ai ai. Oikeesti, mikä siinä on, kun joka ikinen kerran, kun täällä ollaan, niin joku helvetti kriisi on menossa? Totta! Mutta sehän on hyvä, että on joku, joka haluaa auttaa vai parastamme. Oi Bonesaaren munkki! Näytä itsesi! Mitä vittua tapahtuu? Olen odottanutkin teitä kahtaa. Hei, Vynä, mäkin oon tässä. No sepä mukavaa! Mutta me olemme munkin avun tarpeessa! Mitä vittua mä just sanoin? Mä oon nähnyt mitä tapahtuu ja mulla on jo apua valmiina. Mennäkös hommiin? No, mitä nopeammin saadaan apua, sitä nopeammin saadaan se juutalainen helvetti meidän maasta, niin lähdetään hommiin. Herra Mjorks, tulisitteko keskustelemaan? No, mitäs vittua nytte? Pojat, minä olen vanha ja minut on laitettu viimeiselle tehtävälleni. Mitä sinä munkki oikein tarkoitat? Koko tämä todellisuus on näin lähellä tuhoa, mutta minä voin estää sen, jos se menee siihen. No, mitä me voidaan tehdä, munkki? Niin kuin tämän uhan ja Mjorksin eteen. Minulla on vielä teille opetettavaa. Silmät kiinni, pojat, niin mennään mielen tasalle. No niin, mitä te näette? Siinä on Mjorks ja sain labrassa ja siinä tollanen kanisteri rikki. Oikein. Mitä te näette nyt? Siinä on minä ja paskoja hautojen alla. Munkki, tuleeks me kuolemaan? Mitä te näette nyt? Siinä on sinä. Mitä tää meinaa? Ei vain te, mutta kaikki tulee kuolemaan, mukaan lukien Mjorks. Ja se ei lopu siihen. Sitten kun kaikki ovat kuolleita, on muiden universumeiden vuoro. Ellen minä ole auttamassa, se on tehtäväni. Ja siinä te tulette mukaan. Mikä on tehtävämme? Meillä on mahdollisuus muuttaa aikajanaa, jossa on pysäytettyä kaikkien kuoleman. Te saatte hoitaa erään hautaan. Mjorksen, vai mitä? Kyllä. Sitten meidän pitäisi olla turvassa ainakin hetkinen. Minulla on vielä yksi näky. Mitä te näette nyt? Minä näen kaksi varjoa. En kyllä saa selvää, ketä niiden olisi tarkoitus olla. Sitten kun minä lähden täältä, teidän pitää olla valmiina pahempaakin kuin Mjorks. Minä annan teille vielä kerran uutta voimaa. Sen nimi on Dimensio Analus Penis Tippus. Noi kuulostaa aika kosmiselta. Mitä se tekee? Sen aika ei ole vielä. Mutta sen avulla tulette pärjäämään Mjorksia vastaan. Aloitetaan koulutus. Kiinnittänyt melkein yhtään huomiota, ne on saanut jo aika paljon tehtyä.
Mjörgs, nyt ihan oikeesti, sä et voi aliarvioida niitä. Ne sai sun isäkin alas ja me päästiin niin lähelle loppua. Mä annettiin se teknologia, mille sai se kimmokunta hallittaa. Ja nyt me ollaan samassa pisteessä. Me ei haluta, että sama tapahtuu uudelleen. Turvat kiinni nyt kaikki! Kaikki on hallinnassa. Mä oletan, että mun linnut ja armeija kestää ainakin siihen asti, että te pääsette tänne. Ja muutenkin, mulla on se viimeinen toivo, jos se menee siihen. Onks sä edes testannu sitä? Se näyttää aivan liian vitu vaaralliselta. No eiks oo se vitu pointti? Ja ne on sitten testikohteet, jos se menee siihen. No parempi! No, me mennään nyt tästä valmistelemaan sinne tuloa. Koitan nyt keskittyä ja mä toistan, tää ei saa kusta! Joo, hoituu vittu. Mikä vittu se teissä mällimudissa on? Koetatte vaan vallata ja tuota maailman. Ja miksi mut pitää aina raahata mukaan tähän? Turpa kiinni! Sä oot nyt vaan klassikko. Ja sä tiedät, miten meillä toimitaan. Mites? Oot sä saanut niitä videoita tehtyä? Joo, olen saanut. Tänään tuli 15 video valmiiksi. Ja yhden päivän aikana onnistut telottaa yli 400 viatonta. Onnittelut. Hyvää työtä ja kiitos. Otappa kamera valmiiksi. Mun pitää laittaa uutisia kimmokunnalle. Ai niin, ja laita lintuja meidän kuisan tekemisen perään. Kai Kimmo, sinä tiedät, että en ikinä ajatellut, että olet oikeasti uhka maallemme. No, ehkä. Tai no en mä sitä ole silleen ajatellut oikein. Enkä oikein haluiskaan. Hän sanoi minulle, että olet uhka ja että minun pitää kohdata sinut. En minäkään halua ajatella sitä. En ollut itseni sinä päivänä. Silloin haluin nähdä näkyjä tästä tehtävästäni. Te kaksi olette erityisiä. Kumpa vain kuulisitte edes osan siitä, mitä universumi on teille suunnitellut. Tiedätkö meidän tulevaisuuden? Kerro ihmeessä! En voi. Se rikkoisi aikajanaa. Minusta tuntuu, että on teidän aika mennä kotiin. On jo myöhä. Juu, se on varmaan paras. Munkki, nähdäänkö me sua enää? Jossain vaiheessa sata varmasti. Nyt minkään. Teillä on tarinanne täytettävänä. Sä oot ollut tosi iso apu. Kiitos paljon. Kimmo. Kumpi? Iso perse. Mitä? Kun hän lähtee, muista, että olen erittäin pahoillani. Häh? Mitä sä oikein minkään? Menkää nyt. Ai, kotona ollaan. Tervetuloa. Näytti meidän ihan hyvin vai? Joo, autoitte hienosti. Paljon kiitoksia. Joo, äiti. Voidaanko me alkaa ryöstää kaikkia normaalistikin? Ei kommi, tää oli nyt vain hätävara. Mä oon niin sun olla rikollinen! Etkä halua, ole hiljaa nyt ihan oikeesti. Kuka sinä olet? Minä olen Akseli Hammaspaska. Mä oon yhden Kimmon yrityksen omistaja. Onks paska ojasta koulunu? Ei, ne ei oo ainakaan kotona kumpikaan niistä, niin ei. Morjesta vaan kaikille, oli aivan vitun iso sukses. Me saatiin modattua meidän kamoja. Siis, mitähän siellä ei ollut jäljellä? Meidän presidentti tuli vähän... Niin joo, se paskian oli ihan sekasi ja oli vienyt kaiken hyödyllisen pois, mut... Luoja kiitos, se oli se modibenchi. No, mitäs te kaikki saitte aikaiseksi? No, tässä on kaikki mitä me saatiin. Sehän on jumalattomasti ammuksia, ruokaa, aseita, joita lääkkeitä, muutama tuotto miaksi lintu, vedenosia, suiku, ensojuusia ja siinä näyttäisi vaan kaikki. Joo, kyllä tää nyt saadaan jotain aikaiseksi. Hyvää työtä kaikki.
Moro kaikki! Päivää kaikki! Ah, oi Kimmo, mä olin niin huolissani. Missä te olitte näin myöhään? Mä oltiin vähän oppimassa asioita. No niin, kaikki tiimit ja saatan ovat yllättäen päässeet kotiin. No, Kimmo, mikä on meidän seuraava steppi? Mulla itse asiassa olisi oikeastaan seuraava steppi. Se on niinku sellainen, että kaikkien pitää katsoa seuraava TV-lähetys. Kimmokunta. Mä pyydän anteeksi. Mä en oo ollut paras presidentti viime aikoina, koska mulla on ollut vähän muuta hommaa. Ja tällainen ryhmä on jäänyt multa huomaamatta. Ne on ryöstellut yrityksiä, kantanut laittomia asemodeja ja niskuroi mun valtaa vastaan. Mun olisi pitänyt näyttää tulevan, mutta mä otan virheeni vastaan. Ja tarjon teille mahdollisuuden, ryhmä Kimmo. Mä annan teille 15 tuntia aikaa. Valmistautukaa parhaanne mukaan. Sen ajan jälkeen saatte koittaa ottaa vallan takaisin. Mitä helvettiä sä idiootti teet? Iso perse, paskoja, Tommi, Otso ja kaikki muut. Mun armeija odottaa. Mä oon käyttänyt aivan liikaa aikaa tähän mun projektiin, antaakseni teidät pysäyttää mut. Miks et sä vaan räjäyttäis koko paikkaa nyt? Turpa kiinni, mä oon rakentanut! 15 tuntia, se on huomenna, se on huomenna 7:00. Kimmo, mitä me tehdään? Okei, kaikki kuunnelkaa, tässä on suunnitelma. Kaikki valmiiksi ja kaikki tulee mukaan ja mennään vaan hulluiksi tän neekeriä päin. Ei armoa ketään, joka ei osa meistä kuolee. Eli vaan guns blaze sitä päin. Ai, mä tykkään tästä, Kimmo. Ja vielä 15 tuntia! Ne saa vielä valmistautua! Ei me keretään sauttamaan 15 tunnissa! Relaa nyt vähän! Ei ne tuu tekee mitään, mun armeijan linnut, viimeinen toivo ja mä. Ei ne voi olla niin pahoin. Mutta silti, mitä jos ne ei riitä? Kyllä mä jotain keksin, mutta me ollaan valmiita, älkää huoliko yhtään. Älkää huoliko! Nyt olis just niin syötä huoleensa varomata vitun! Jaa, mutelle. Ne on oikeessa, muuten majo estää. Kuhan vaan voittaa, että mä pääsen helvettiin täältä. Joo, meppä tekee joku vitu ilmoitusvideo uusista videoista, tai merchi tai jotain. Painu oikeesti, painu fit! Ai, tiedätkö, ihan vaan sen takia, että tämän jälkeen ei tarvi niitä enää nähdä. Mutta eikö tuo ole vähän vaarallista? Nestori, sinä itsekin sanoit, että et ikinä saa tehdä mitään. Nyt on sun chanssi, joten älä ole pillu. Mitä vaan, että tuo hirviö saadaan helvettiin täältä. Eikö se saa enää jatkua? Huomenna se saa nähdä loppunsa. Aivan liian monta viatonta on kuollut. Se on nyt sitten sillä selvä. Nyt kaikki syömään, juomaan, lataamaan, nukkumaan ja valmistautumaan ihan miten taas ette tarvitte. Huomisesta tulee veristä. Sulla on aika maksaa siitä, mitä sä oot tehnyt! Hei, ei oo.
Tää on mihin sun matka päättyi, itse herra Kimmo Isoperse, koko sun ryhmä kanssa. Ajatella, että mä olin sulla töissä! Minä ajattelin, että olet sekaisin, mutta nyt olet mennyt liian pitkälle! Ja ajattele, että sä vaihtasit tollaseen ihmiseen. No, ei sillä oo mitään väliä. Mie oksin armeija! Hyökätkää! Katsotaanpa, miten te pärjäätte mun eliittikätyreitä vastaan! No niin kaikki, tässä se lähtee! Oo väliä! Lähettäkää viimeinen toivo! Pienempiä on ollut helppo hallita, mutta suuremmat elämänmuodot on ollut ongelmallisia, joten te saatte hoidella sen tai toisinpäin. Mikä helvetti tuo on? Mikä onkaan, ei varmaan tiedä hyvää. Häh? Mitä sä teet? Älä tuo niitä asuntoja! Ei! Tuo niitä! Mitä sä teet? Äiti, mitä tuo setä tekee? En tiedä, kulta. Pekka, mitä tapahtuu? Ei, en tiedä vittuakaan. Se näyttää siltä, että se koittaa päästä maan sisään. Ja jos se sinne pääsee, niin luoja tietää, mitä se voi tehdä. Lopeta heti paikalla, typerys, lopeta! Voidaanko me tehdä sille mitään? Ei helvetti. Tää on se uhka, mistä munkki puhuu. Mutta häntä ei näy missään! Et silloin kun mä oon elossa... kuolen... Se uhrasi itsensä meidän puolesta. Ei anneta sen nyt mennä turhaan. Nyt kaikki! Apukaa Mjorksin taloa! Näyttää siltä, että talous on vahingoittunut. Tiedä se kyllä! En mä oo sokea! Kaikki sotilaat nyt töihin! Mä tuun kannessa. Mun on aika hoitaa asiat itse. Linnut alkaa loppua ja sotilaitakin alkaa olla vähemmän. Mitä se? Jatketaan! Kimmo! Nonni, olisiko että ei enää askelta kereetäkään? Mä oon oottanut tätä, Kimmo. Sä veit mun isän pois. Ja nyt mä vien sun vaimon pois. Siis olisitte vaan totellut mua ja kaikki olis ollut ok. Mä oon tekemässä läpimurro. Koko maailma tulee ole mun hallinnassa. Te ette pysäytä mua. Mä oon aina halunnut tätä. Ja nyt se on mun. Joten antakaa tän tapahtua ja älkää niskuroiko. Mjorks! Nyt kädet irti mun vaimosta! Mjorks! Nyt sinä päästätkin mun vaimon irti! Me ammutaan, älä testaa! Sä otit mun perheen! Mä en anna sen tapahtua uudelleen! No, lapses kerjäs tätä. Ei! Jenni! Ei! Vitun hirviö! Miten kehtää tappaa parhaan kaverin?
tyttäreni vaimon! Nyt saat maksaa tästä! Tästä vitu hirveä! Ai! Lauta miorks! Se on ohi! Kimmo, haluatko mennä viiltäätä paskia sen kurkun auki yhdessä? No totta vitussa! No, mitä jos ei? Vera! Meidän pitää kattoo mihin sen meni! Minä katson! Ei herran jumala! Mitä? Mitä paskoja? Mihin se meni? Kimmo! Hän laittoi randomizerin päälle! Hän voi olla missä tahansa ulottuvuudessa tahansa! Sehän on itse murha! Kimmo, me emme voi lähteä perään! Hä? Miten niin? Sen pitää maksaa! Minä tiedän, mutta hänen pitää päästää, koska on niin iso chanssi, että hän voi olla jossain universumissa voi kuolla instana! Ei saatana, tää mulkku. Hän ei vielä tappu itsensä. Voi Kimmo! Sääli, että Jenni kuoli. Tänne vaan, poika, iso oli, nyt ei oo väliä, itketkö? Sääli, että Jenni täti kuoli. Oi ei, minä voin hakea sinulle Big Kimman hampurilaisen. Tulin kohta. No, ei se mitään. Mutta kuitenkin pääasia on se, että me voitettiin. Kaikki, me voitettiin! Me voitettiin! Ihan oikeesti me tehtiin se! Nyt ei enää ikinä tarvi nähdä tota paskiaista enää. Ja tota portaalia on kyllä tutkittava, mutta se on myöhemmälle! Nyt meillä on syytä juhlaan! Terve, Kimmo! Terve, paskoja. Kuule, paskoja, tiedätkö, Kimmo, kunta alkaa pikkuhiljaa näyttää taas entiseltään, vai mitä? Todellakin! Toivottavasti saamme nyt elää rauhassa, kunnes taas joku koittaa vallata maailman, vai mitä? Näin on. No ei, kato. Kello on 6. Sä tiedät, minkä aika on. On mun puheen aika. Onnea puheeseen, kuomaseni! Hyvä, Kimmo! Hyvä, poika! Hyvä työtä, poika! Hyvä, Kimmo! Noniin, rautu taas vähän. Onks tää päällä? Joo, hyvä. Hyvät Kimmot! Ja ekaa kertaa myös kasvit. Me ollaan selviydytty isosta uhasta. Monta meistä on menehtynyt. Mutta Kimmo-kunta on jälleen kerran selvinnyt ja seisoo vahvana. Kiitos kaikille! Me ei oltais ilman teitä voinut tehdä tätä. Ja näin on aika avata Kimmo-kunta uudelleen! Suokoon universumi meille kirkkaan tulevaisuuden! Iso perse out! Wow! Wow!
Mjorks! Vitu kiva! Siinä se meni! No, mitä me nyt veeti tehdään? No, onhan meillä ne koordinaatit. Ja me tarvitaan portaali, niin me voidaan aloittaa. No niin, no siinä se onkin. Mistä me sellainen saadaan? Mun pitää näyttää sulle, Veeti, jotain. Tuuhan mukaan. Veeti, mitä nää on? Et sä muista. Me pastori lähetti nää meille silloin pitkä aika sitten. Ne tuli eilen ja mä olisin säästänyt sulle yllätykseksi. Tiedätkö, mitä tää tarkoittaa?